No niin, no päivää. Tässä on menossa töihin nyt ja kävin tuossa asioilla vähän ja nyt mennä pyörähtämään työpaikalla tuossa ja tuli tuossa Vianankoskessa keskiviikkona käytyä, mutta ei tullut jalokaloja. Muita kaloja tuli kylläkin, niitä pitää sitten lyödä johonkin pätkään sekkaan ja kalastusjakso ja näin ikkäsi, mutta jalokalapulta ei tullut ensi viikolla sitten katsoa, että mihinkä ensi viikolla menisi uuteen, johonkin toiseen uuteen paikkaan tuossa, että Vianahan on kerran käyty jo tuossa alakukesästä ja sillä oli aika kova se kuharalli sinne, mutta katson niitä sitten paikkoja tuossa uusia, että mihinkä matka käy. Syksyllähän on sitten tosiaan tuossa kauppiaspäivät Eomerilla, että sieltäkin tullut kalastusta sitten jossain vaiheessa, että se on syyskuussa varmaan se ne kauppiaspäivät ja näin ikkästi. Ja eilen tuli käytettyä tuossa sveitsiläisiä turisteja kalassa. Ne halusi oppia vähän jikaushommaa ja päivitettiin vehkeitä niille vähän ja näin ikkästi. Ne löi rahat kouraan ja olivat tyytyväisiä ja kalojakin saivat. Että ensimmäistä kertaa jikivehkeisiin koskivat, niin kyllä niille kalat suotti, että ei sen puhuta. Mutta noissa ei tule sinne, aina kun käyttää noita asiakkaita kalassa, niin siinä ei yleensä kameran kanssa heiluta, että asiakkaalle annetaan aina se yksityisyys, että kaikki ei tykkää sitä kamerasta, niin mieluummin ollaan sillä sitten, että ei kumpuilla siinä tilanteessa. Että pitäisi asiakkaalle sillä antaa se suoja, että ei kenenkään tarvitse tietää, että ketkä meidän asiakkaita on ja näin ikkästi, niin siinä on se homma juju. Mutta niin kuin aina on porukka tätä käytetty, että jos joku haluaa niin kuin kallanta oppia jikkaamaan, niin ottaa vain yhteyttä sähköpostilla tai soittaa, niin se minun työsähköposti, niin pottukoira miukumaan kuin unekear.fi, niin sitä kautta pystyy sitten, jos kiinnostaa jotta jikausta tai muuta, niin lähtee kalastamaan, niin ottaa vain yhteyttä, niin kohtuu hintaan piässä jo kallan. Ja oppimaan. Ja sittenhän sillä verkkokaupassa on, se on minun pitänyt sanoa, niin sillä on semmonen chatti, elikkä sillä on semmonen vihreä kupla. Ja sitä kautta pystyy se, aina kun se chatti on oikein, niin siellä näkyy se alalla ja se on semmonen vihreä kupla, niin sitä kautta pystyy puhumaan tai kysymään vaikka jotain tuotteesta tai vastaavata. Ja se toimii myös toiseen suuntaan, että minä näen sieltä. Minä saatan kysyä vaikka, jos joku on siellä verkkokaupassa, että tarvitko apua tai silloin sitä kuuluu iän ja asiakas kun kahtoo sinne, niin se näkyy sitten kun minä puhun siellä, niin minä sitä kysyä vaikka, että terve, tarvitko apua jikien ostossa tai jotain muuta vastaavaa. Silloin tällöin tullut aina sinä kyseltyä ihmisiltä ja asiakkaita ja näin nikkästi, mutta siellä on tosi, ja aina kun se on auki, niin se chatti, niin se näkyy siellä. Ne kupla, mistä pystyy puhumaan. Vittu, kun on välillä tämä tie niin kuin perunapellit on tilä. On nämä huonossa kunnossa, kun nämä tiet ei voi muuta saa. Mutta ei vähän näihin varmaan hirveästi panosteta, että panostetaan näihin teiden kuntoon. Mutta joo. Tämän kummoisempia kävät työpaikalla mutkaan ja sitten viikonlopun viettoon tuossa ja sekkaat mennä sitten perheen parissa ja huomenna vittää yhdessä häissä käyvä hääjuhlissa ja katsomassa kun ihmiset menee naimisiin ja onkat sinä sitä ohjelmata ja ohjelmata kyllikseen. Mutta ei, tässä tämän kummoisempia turinoita, että jatketaan seuraava videon parissa ja jossain vaiheessa tuossa tiestää
kysymys-vastaus-video sitten kun tarpeeksi on kysynyt. Kyllähän sinne on tullut niitä, että sä värkätät tuossa jossain läjiä ja näin niin.